Oikein hyvää iltapäivää teille kaikille. Tervetuloa tämän viikon Taidevarttiin. Minä olen Marianna Huttunen, taidemuseon intendentti, ja mä olen valinnut nyt tämän Taidevartin teokseksi Helena Schärfbeckin maalauksen Vene. Se tunnetaan myös nimellä Vene Lummenlammessa. Se kuuluu Pohjola-pankin taidesäätiön kokoelmaan. Ja se on maalattu mitä todennäköisimmin kesällä 1882. Ja maalauspaikka on arveltu, että se on Sundbyn kartanon alueella. Sundbyn kartano on Siuntiossa Länsi-Uudellamaalla. Nämä kartanomiljööt olivat hyvin tuttuja näille neljälle taiteilijatoverukselle. Heidän kaikkien suvussa oli näitä tämmöisiä sukulaisten kartanoita, joissa sitten vietettiin kesiä, ja ne myöskin tarjosivat oivallisia maalauspaikkoja harjoitella varsinkin tätä Ranskassa opittua ranskalaista ulkoilmarealismia, ulkoilmamaalausta. Ada Tilénin äitihän oli kotoisin Iitlahden kartanosta Sulkavalta, eli se oli niin kuin Ada Tilénille läheinen paikka. No, Helena Westermarkin sukulaisilla taas oli kartano Tuusulassa, Järvenpään kartano, ja Maria Viikillä peräti kaksi. Helsingin pitäjän Puotinkylän kartano ja Löyttymäen kartano Janakkalassa. Ja hyvin usein taiteilijoilla oli sitten joku näistä taiteilijatovereista mukana näillä maalausretkillä siellä maaseudulla. Kun nämä taiteilijat opiskelivat silloin 1880-luvun alkuvuosina Pariisin taideakatemioissa, niin kesäisin sitten, kun taideakatemiat sulkivat ovensa, niin hyvin suosittu kesänviettopaikka ja maalauspaikka oli Bretagne, niin kuin olemme täällä useasti jo aikaisemmin puhuneet. Ja nämä Bretagnen ja Pariisin vuodethan kerrotaan myös hyvin perusteellisesti näissä meidän seinäpaneeleissa. Mutta jos ei menty Bretagneen, niin tultiin sitten kotimaahan ja myöskin kotimaan maisemat ja se Pohjolan valo tarjosi hyvinkin innoittavia maalauskohteita. Ja varsinkin sitten näiden opintovuosien jälkeen nämäkin neljä taiteilijaa hyvin paljon viettivät kesiä maaseudulla, usein rannikolla, mutta myös näissä sukukartanoissa. Talvet yleensä työskenneltiin Helsingissä, mutta kesäksi lähdettiin sitten maaseudulle. No, me tiedetään, että Helena Schärfbeck palasi Pariisista kesäksi 1882 Suomeen, ja hän vietti kesää juuri siellä Sundbyn kartanossa Siuntiossa sukulaisten, voitaisiin oikeastaan puhua tämmöistä kartanolinnasta, koska tämä Sundbyn kartanon historia tunnetaan vuodesta 1417. Se on harvoja tämmöisiä keskiaikaisia kivikartanoita Suomessa. Ja tunnetuin omistaja on ollut Sigrid Vaasa, Ruotsin kuninkaan Erik 14 ja Kaarina Maunun tyttären tytär, joka emännöi tätä linnaa vuosikymmenten ajan. Mutta sitten Lohjalta peräisin oleva Adlercreutzin suku on hallinnut sitten tätä kartanoa ja sen tilaa viimeiset 300 vuotta. Ja nyt Helene Schärfbeckin äidin Olgan sisko Selma oli naimisissa Thomas Adlercreutzin kanssa, ja sen takia heidän kotinsa oli sitten tässä tämä Sundbyn linna, kartanolinna. Mutta siellä sitten viettivät kesiään myös Helene toisen tädin Aline Lupanderin perhe. Eli Helenellä oli siellä, se oli vähän niin kuin toinen koti, jossa sitten vietettiin monet loma-ajat isoäidin ja
näiden tätien, perheiden ja serkkujen kanssa. Usein tämän Aline-tädin lapset, nämä Lupanderin serkut, olivat myös malleina Helenen maalauksessa. Erityisesti nuorin serkku Ester Lupander. Esimerkiksi jos muistatte tämän Helenen usein maalaaman aiheen, jossa pieni tyttö sitoo kenkiä. On nyt balettitossuja. No joka tapauksessa niin siinä on mallina tämä serkku Ester Lupander. Ja on arveltu, että ehkä se Sundbyn kartano myöskin, kun se on tuollainen historiallinen miljöö, niin ehkä niin kuin vaikutti myöskin sit siihen Helenen kiinnostukseen historiallisiin aiheisiin. Hänhän maalasi näitä historiallisia kuvia silloin tuotantonsa alkuvaiheissa. Tosin historiamaalausta suosittiin muutenkin silloin siihen aikaan. Tästä Sundbyn kartanosta, niin Helene Schärfbeck on maalannut vuonna 1927 hyvin tunnetun maalauksen, koska siis hän ei ollut varsinaisesti maisemamaalari. Helene maalasi henkilökuvia, asetelmia, mutta Sundbyn kartanosta on Ateneumin kokoelmissa tämä öljymaalaus. Mä panen senkin kiertämään. Ja tässä on sitten kuva, minkälainen tämä kartano on tänä päivänä. Siinä vieressä kohisee koski ja joki menee, joka muuttuu sitten koskeksi. Ja tässä on Eero Laamasen vuonna 2001 ottama kuva. Pannaanpa sekin sinne. No, täällä Sundbyn kartanossa Helene pääsi näiden serkkujen kanssa vesille purjehtimaan myöskin. Ja hän nautti veneessä olemisesta, vesillä liikkumisesta jo ihan tietysti senkin takia, että silloin ei tämä hankala lonkkavika vaivannut. Ja sen takia hän myöskin viihtyi hyvin näiden taiteilijasiskojen kanssa Suomen rannikkoseuduilla, joissa liikuttiin veneillä ja maalattiin niitä rannikkomaisemia, joista on täälläkin esimerkkejä. Mutta jos mennään nyt siihen miljööseen, missä tämä vene on maalattu. Tietysti me voidaan katsoa, että minkä tyyppinen vene se on. Ei taida olla ihan savolaisvene. Ketkä paremmin hallitsette nämä veneen muodot, niin sitä voi tietysti katsoa myöskin vähän niin kuin siitä näkökulmasta, että minkälainen venetyyppi siinä nyt on kuvattuna. Mutta mä luen teille pienen pätkän Helene Schärfbeckin ajatuksista. Tämä on hänen läheisen ystävänsä H. Ahtelan eli Einar Reuterin kirjoittamaa Helene Schärfbeckin elämäkerta, yksi niistä monista. Siuntion kartano, täynnä vanhoja muistoja. Siellä olivat aikoinaan Kaarina Maunun tytär ja Sigrid Vaasa vaellelleet tyyninä kesäöinä alhaalla jokirannalla. Siellä oli Åke Toth-seurueineen karauttanut ratsain yli sillan. Siellä Pietari Brahe noussut myöhäisenä iltana lepattavan talikynttilän valossa ylös vierashuoneisiin. Mutta sitten tulivat levottomat ajat, poltot ja ryöstöt ja Siuntiota hävitettiin pahoin. Mutta hiljalleen se taas nousi siitä. Nyt oli Siuntiossa isäntänä Thomas Adlercreutz, Helenan kummi, joka oli ollut naimisissa Selmatädin kanssa, äidin siskon, joka kuoli lapsivuoteeseen 24-vuotiaana. Ja emännyttä ja Selma tyttöstä, tyttären myös Selma, hoiti voimakkain käsin vanha isoäiti Sofia Prinz. Selma, joka oli melkein samanikäinen Helenan kanssa, meni sitten naimisiin maanviljelysneuvos Sture Lindebergin kanssa ja Siuntio siirtyi heille. Henrik on Thomas Sedän poika ensimmäisestä avioliitossa. Siuntiossa Helena vietti monet kesät. Se oli suloinen paikka, mutta parhaiten hän oli oma itsensä iltaisin istuessaan yläkerrassa katsellen kuun kuvaajaista Kosken suvannossa. Siellä hän kerran 17-vuotiaana luki Christian Elsterin Solskjær-teosta, joka pysyi yhtenä hänen lempikirjanaan, kertomusta etsivästä miehestä. Siinä esitetään ehdottomuuden vaatimus vaatimuksista suurin, minkä seuraaminen on ratkaisevaa koko elämälle. Kun hän myöhemmin kaipasi puhtautta, hän luki kirjan uudelleen. Miten hän rakastikaan Siuntiota. Kaikki siellä oli niin tuttua, niin leppoisaa ja vapaata.
Se oli varmasti tärkeä vastapaino kaikille todellisuudelle vieraille unelmille. Mutta kummallista, kesken kaiken minut saattoi sielläkin vallata kaipuu pois johonkin toiseen. Joskus ajettiin Nothamniin meren rannikolle, mikä ilo koota rantaan ajautuneita puita meren saarilla ja soutaa lankunpätkät kotiin ukko Brumannille. Soudella hiljaa tyyninä kuutamoiltoina tai sumussa keskellä jotain loppumatonta. Yksinäisyydessä on aatos vapaa. Tällaisia mietteitä. No, Helene pyrki todella niin kuin näinä Pariisin opiskeluvuosinaan omaksua tämän ranskalaisen ulkoilmamaalauksen tekniikat ja periaatteet. Ja eli toisin sanoen vapaa, irtonainen, lennokas sivellin tekniikka ja tämä valon vangitseminen ja miten valo kimmeltää vedessä ja miten eri vuorokauden aikoina sitä voi kuvata. Ja tämä ilmaisutapa sopi Helene Schärfbeckille, koska hän oli ihan alusta alkaen hyvin tämmöinen varmaotteinen maalari. Ja se on aika rohkea, mutta tämä taidollinen varmuus niin kuin leimasi hänen maalausotettaan, niin siinä mielessä tämä ranskalainen uusi maalaus sopii oikein hyvin hänen tapaansa maalata. Leveät, pehmeät siveltimen vedot, mistä sitten kriitikot häntä moittivatkin. Että ajateltiin, että ne on keskeeräisiä maalauksia, kun näkyy se siveltimen jälki. Et siihen aikaan vielä niin Suomessakin kriitikot, taideasiantuntijat ajattelivat, että taideteoksen pitää olla ikään kuin nuoltu. Siinä ei saa näkyä ollenkaan sitä tekemisen jälkeen. No, itse ajattelen, että tässä veneen maalauksessa, hän on tullut sieltä Pariisista kesäksi, 22 sinne Sundbyn kartano, hän on varmasti halunnut kokeilla näitä uusia oppia ja periaatteita. Ja tässä maalauksessa, niin tätä nyt sitten lähemmin pääsette tutkimaan, niin esimerkiksi toi taustan ranta ja metsä aihe, niin se on kuvattu hyvin ronskilla otteella. Ja sitten se, että miten toi vihreä ranta heijastuu tähän veteen. Helene aina tarvitsi kuitenkin sen konkreettisen esineen niin kuin lähtökohdakseen. Onko tässä veneessä sitten kuitenkin tuo muoto kiinnostanut vai mikä on sitten se ollut se ajatus, mutta joka tapauksessa vaikka täälläkin on näitä suuria Helene Schärfbeckin teoksia ja on sanottu, että Helenalle ei ollut mikään aihe niin pieni, etteikö sitä olisi voinut suurelle kankaalle maalata, niin kuitenkin taidehistorioitsijat ovat todenneet, että välillä niin, että Schärfbeckiltäkin löytyy näitä pieniä teoksia. Salme Sarajos-Korte toteaa, että ehkä tämä oman tien tapailu, uuden oppiminen, kävi silloin 1880-luvulla vähän niin kuin salaa toisilta tämmöisten pienten töitten parissa. Ja toisaalta niin kuin myöskin on todettu, että Helene Schärfbeckillä oli se taito, kyky nähdä vähässä paljon ja löytää niin kuin sitä kauneutta ja maalaamisen aihetta semmoisista asioista, joita muut pitivät hyvin vähäpätöisinä. Et vaikka hän käytti sitä suurta formaattia, mutta hän saattoi samanaikaisesti kuitenkin kuvata pienesti jotain hyvin arkista, vaikkapa nurmikolle levitettyä pyykkiä. Se on myöskin yksi semmoinen tunnettu maalaus. Siitäkin taitaa olla kortti tulla meidän myymälässä. Eli kyllä tässä niin kuin Helene on ranskan oppeja harjoitellut. Ja tietysti tämä tunnelmahan on tämmöinen aika melankoolinen, eikö? Semmoinen hiljainen, viipyvä. Ja
Sehän on semmoinen tunnetila, joka on Helene Schärfbeckin maalauksista löydettävissä. Se on ehkä hänelle semmoinen aika tyypillinen. Hän omaksui niin kuin hyvin varhain jo tämmöisen tunnealueen. Ja nyt tietysti olisi suuri kiusaus nyt tulkita tätä venettä, yksinäinen vene ilman soutajaa, Helenen, niin kuin peilaten sitä tähän Helene Schärfbeckin myyttiseen taiteilijakuvaan. Oliko kukaan kuuntelemassa viime lauantaina Marja-Terttu Kivirinnan luentoa? Hänhän luennoi näistä taiteilijamyyteistä esimerkkeinä Juho Rissanen ja Helene Schärfbeck. Ja Helene Schärfbeck, me niin kuin hyvin helposti hänestä on tämmöinen myyttinen kuva, että miten hän oli arka ja vetäytyvä ja hauras ja sairaaloinen. Ja helposti sitä hänen teoksiaankin ruvetaan tulkitsemaan tätä taiteilijamyyttiä vasten. Voi olla tietysti, että tästäkin semmoista symboliikkaa ehkä voisi ajatella. Tai sitten se vaan yksinkertaisesti toi veneen muotona niin on miellyttänyt ja ilman sen kummempaa tämmöistä sielun tuntojen ilmausta. Mä jätän sen tulkinnan nyt niin kuin avoimeksi. Mutta opin siitä Marja-Terttu Kivirinnan luennosta. Hänhän väitteli viime keväänä näistä taiteilijamyyteistä, että näissäkin on syytä olla ehkä vähän varovainen, että ainakaan niin kuin minä ehdottomina totuuksina ei näitä tämmöisiä tulkintoja voi lähteä kertomaan. Siis vaikka Helene oli tämmöinen ujo ja pidättyä niin kuin persoonana, niin hän oli kuitenkin hyvin syvästi tunteva henkilö ja rohkea. Mutta hänellä oli, siis se on ihan totta, että hänellä oli tarve niin kuin suojella yksityiselämäänsä ja sitä yksityisyyttään. Ja sen takia hän varmaan halusikin pois sieltä Helsingin keskeistä taide-elämästä ensin Hyvinkäälle ja sitten Tammisaareen. Että hän halusi enemmän rauhaa keskittyä siihen maalaamiseen, joka oli hänelle niin kuin merkitsi kaikkea. On todettu, että tämä tämmöinen yksityisyyden varjelu oli oman itsensä varjelua mahdollisuuksien luomista sille ainoalle elämälle, jolle hän antoi arvoa maalaukselle. Niin kuin yleensä tämä yksinäisyys sisälsi milloin vapautuksen hetkeä ja iloa, milloin kirjeistä päätellen kuitenkin enemmän tuskaa ja tunne-elämän rajuja purkauksia. Ja näin taiteilija on itse sanonut ihan suoraan siteraan. Maalaaminen on vaikeaa ja kuluttaa sekä sielua että ruumista, silloin kun siitä ei tule mitä tahtoisi, ja kuitenkin se on minun ainoa iloni. Tämä yksinäisyys, niin toisaalta se oli myöskin semmoista tarvetta riippumattomuuteen ja sillä lailla niin kuin rohkeutta. Eli heidän niin kuin tietoisesti halusi kulkea sitä omaa tietään välittämättä, mitä kriitikot ja taiteen tuntijat siitä sanoisivat. Hän oli rohkea tekemään omat valintansa.